Vastustajan reppu repeää. Tappara on perästä, toiset tulee kaukaa perästä. Tappara on perästä. Ja näin tämän iltainen liigaottelun Tappara Saito täällä Tampereella Nokia-areenassa on päättynyt Tappara voittoon 5-0. Ottelun ovat tänään valinneet tuomari alumnit Miikka Mäkelä ja Ari Koskinen. Ottelun kolmostähdeksi on tänään valittu Tappara 11 Kasper Sinontainen. Ottelun kakkostähti tänään on Tappara 27 Christian Tank. Ja ottelu